vittu mikä ero? Kalastusmarkkinat. Joo, joka kodin kalastusmarkkinat. Ollaan... Saatiin eilisestä tuotannosta pikku jatkosopimus tossa noin, niin pakko vääntää vaan. Tästä voi tulla sutta tai sekundaa, mutta ihan sama. Vaiset yleisö ei viihdy. Niin paljon syönyt ja juonut kaljaa viikon aikana, että täältä tulee muukusta suoraan. Ihan voi täyttää kaljatölkiksi. Mitä sieltä tulee? Kaljaa? Kaljaa tulee suoraan. Ja perseestä tulee ruokaa. Sieltä tulee ihan tällaista niinku... Nyt menee vähän liian pitkään, mä painan pauseen vähän. Näitä vähän. Tossa on kustos. Käydään narrahassa. Niin just. Tässä on teille hyvät eväsleivät. Ei kaljaa. Se on vähän kusessa. Leivät on kusessa. Ei oo niin kusessa kuin on kalat. Kalat on uimassa. Katsotaan. Ja ne naikit tuolla. Joka kodin kalastusmarkkinoilla meillä on viimeisen päälle laitteet täällä. Mitä helvetissä me voidaan uida tuolla? Noin vähän kaljaa. Ja Tuokko J näyttää, että miten ne nostaa veneeseen oikein oppisesti. Tällä lailla. Suurin piirtein noin. Osin voi lennä. Se on hirveän näköistä katteltavaa, mutta ei se haittaa. Mihin tää kamera laitetaan siksi aikaa, kun nää leivät on tulossa tuolta kyytiltä? Pasi pitää leipiä samalla siinä, kun kävelee. Niin, Mulla on sikarit ja... Samalla kun mä soudan, niin. Niin, mä palaan kohta aiheeseen. Ja ekalla. Loppupeleissä tää kalastaminen ei ole kurjempaa hommaa, koska kelihan on suurin piirtein tänne näköinen. Nyt kalaa tulee, ei muuta kuin vaan nostaa veneeseen. Me ollaan panostettu tälle kaudelle, tää toiselle tuotantokaudelle, näihin jikeihin. No mitä nää oli? Ei vittu, en mä... No jotain kuvatuksia vittu siellä. No, Niillähän ne nostetaan sitten ne isoimmat lahnat. 3D-valokuvia, eri värisiä. Isoimmat lahnat nousee näillä kuvatuksilla. Ja jos oot lahna, niin vetuu sit sieltä. Tommonen. Pasi pikkuhiljaa soutunut. Tää on meidän ykkössuosikki ollut tälle kaudelle. Ite on tykännyt syödä ton värisiä kaloja. Tää kamera tippuu, mutta tää on ihan punkus tää kamera. No, Pasi. No niin, eli nyt rupes tapahtumaan. Joni laittaa tosta, Tuokko J laittaa tosta tommosen pampulla veteen. Eli tällähän tulee sitten. Tää on se niinku nykyajan uisti. Se on vähän sen värinen, että kyllä mä luulen, että jos olisi kalalla yhtään järkeä, niin se on vähän niinku semmonen huutomerkki, mutta... Kerro mitä sä teet, laitatko sä? No vittu, en minä tiedä. Nämä on näitä. Siimat. Isot pojat kertoo, että näitä pitää laittaa, niin kyllähän näitä oli sitten laiteltu. Eli laitettiin nyt vaaput veteen vissiin. Tavallaan. Niin Tinderistä kuulemma irtoaa paremmin kuin näillä vaapuilla, mutta minä poikaan niistä mitään tiedä. Niin keskityn tähän tuotantoryhmän kanssa tähän itse asiaan. Meillähän on vähän toispuoleinen tää systeemi, koska meillä ei ole tuota toista. Vielä. Käännä. Ja katsotaan tuleeko tässä kalastusohjelmassa vielä jollekin nälkä, kun mä luulen, että ei ihan hyvin nappaile nyt. Ja homma jatkuu, nyt laitetaan toiselle puolelle äskeiset vaaput, eli mitä nää nyt ikinä olikaan. Katsotaan. Plaanarina myös tunnetaan. Ja plaanarit. Jaa, vittu noinko? Aika hyvin meni. Tää meni tavallaan hyvin. Siitä se lähti uiskentelemaan. Mä luulen, että meillä on jo kala kiinni täällä. Että Kato jumalauta, nyt rupes tapahtuu heti. Nyt otetaanpa tosta noin pikku pauset tohon väliin taas ja katsotaan sitä. Eli joo, niin kuin juttu jatkuu äsken, niin, tai äsken mihin jäätiin, niin meillä on nyt sitten napannut nämä hommat vihdoin. Tää on semmonen about 100 kilonen. Joo, se on vähän niinku se Tinderissä. Tää on lahna, mikä haisee pahalle. Katsotaanpa tosta vähän, miten se homma toimii. Eikä nyt jos sä oot nopeutettu tätä filmiä yhtään, niin veivappa se tähän veneeseen, niin riittää tää akku meidän tuotantoyhtiö järjestämässä kamerassa. Hyvä kiitos paljon tuotantoyhtiölle. Koirat haukkuu, karavani kulkee ja meillä on niin sanotusti mato ongessa. Siimat kireilee. Joo. Siimat soi. Se näyttäytyy jo. Peräpotkuri. Joo. Eli äsken leikattiin äskeisestä osuudesta pois, niin Tommonen pikkunen hauki taas.
laanarin poistaminen leikattiin pois, koska tuotantoyhtiö oli sitä mieltä, että tulee liian pitkiä pätkiä. Ja onhan toi nyt hauki suu auki ihan selvästi. Hauki, suu auki, hauki. Haukihan on kala. Eli onko näin, että tää on isompi kuin eilinen? Ei joo, tää on ihan vittu tämmönen sintti. Ei toi nyt kovin sintti itse asiassa oo. Kyllä me tästä filet tehdään. Tehdäänkö me aamupala tästä taas? Ei kun iltapala, file. Selvä. Onks Lettermania vai laitaanko Tervetuloa suoraan lähetykseen Hauellekin. Kato, sitten, niin jos ottaa lähikuva, niin siellä on silmä suu. mennyt paskaksi. Ai saatana, mutta kato suuta. Voi. Voi sentään. Ei mitään, tervetuloa pöytään. Tuosta kohti. Noin, niin sieltä alkaa tulla vertaa vitusti. Eli rannalta huudettiin äsken, että päästäkää alamittaiset takas veteen, niin meiltä puuttuu soutaja tällä hetkellä. Mut Nämä käsikirjoitukset on aina vähän huono hommi, koska meillähän on soutaja. Valitettavasti. No mitä tekee nyt kalamies Sohaliileen? Voidaan tuosta saman tien melkein ottaa paskan vittuun. Eli se on suoraan sanottuna niin otetaan eilinen lounas pois. Ota ruoka pois. No vähän raakaa, että mielellään ei niitä alle 15 opoikäisiä, kaikki on täysikäisiä. Mitä, ketkä saa tupakoilla, miten se meni. Mutta niille heikoimmille niin ei tämmöistä ollenkaan näytetä sitten. Et me tullaan tuotantoryhmän kanssa leikkaamaan nämä jälkeenpäin pois nämä kohdat sitten. Mutta meillä on aika hyvä kokoinen hauki tässä. Mä luulen, että fileenä jälleen. Kato hauille, frendeille, niinku serkkupojalle. Fileenä jälleen toimii. Kato jumalauta rupee naukset. Uppos. Ottiko pohjaa vai saataanko kalaa? Eli nyt oli semmonen homma, että meillä on perustinpohja. Mikä se oli? Vaappupohjassa. Ja perustin solmussa. Sentään. Tässä on vähän niinku hommia. On aika paljon kaikennäköistä. Tää kuuluu tähän kalamiin. Tässä on ihan hyvä fiilistellä sit tässä kohtaa, kun pojat on tullut tätä hommaa, niin tämmönen mainoskatko Suomen luonnosta. Kyllä on. Kylläpä on. Hienot ovat. Joku traktori vähän väljempi valmetti siellä nakuttaa. Mutta muutenhan meillä on tosi hyvin tässä. Et kalakin ollaan saatu. Muistaakseni. Jos kalastusohjelmassa, mikä se oli? Joka kodin kalastusmarkkinat ohjelmassa ei tule kalaa, niin on hyvä muistaa ottaa omat evät mukaan, koska siellä saattaa yllättää nälkä tuolla isolla merellä. Ja meillähän on iso meri. Se alkaa tuolta loppu suurin piirtein tonne. Elikkä meillä on alukset sen mukana. Meri vaatii. Kunnioitetaan vettä, mutta mikäs tuolla kellu? Otetaan lyös. Siimat tuli vaan löysää, joo justi. Näin pitää veti eväitä nautiskelle, joo. Eli seuraavaksi tuntuu siltä, että meitä syödään elävältä. Tuolla on nimittäin 2 korppia, ketkä on katsellut tuossa koko viikonloppu tätä touhua. Mikään viikonloppu, tää on lomaa. Mut joka tapauksessa tuolla ne teki semmosen ylilennon viime yönä, että Paskassa tuli ihan ok. joo, jos ei olisi ollut vaippoja, niin sanotaanko näin, että hätä olisi ollut kädessä. No mitään hätää nyt tässä kohtaa kuitenkaan, koska meillä on ammattikalastajia täällä. Ainakin puolammattilaisia. Plus tää 70-luvun lasikuituvene, mikä on aika lähellä tätä veden pintaa. Ja yleisö saattaa huomata tosta, että se on semmonen 15-20 senttiä. Mutta ohjekirjassa sanottiin, että täällä pystyy kalastamaan 3 henkeä, niin mehän kalastetaan. Kello on nyt... Vittu, hommatkaa mulle semmonen kello, mistä on taas selvää, että on ihan tervee. Ei mitään. Mä luulen, että salamat välkkyy sitä tahtia, että meidän kalastusohjelma saa pienen tauon tässä. Pidetään tuotantoryhmän kanssa pikku palaveri. Sateenkaarta on aina kiva kuvata. Pikku palaveri ja mietitään, että miten nuo salamat torjutaan tämmöisessä laitoksessa, niin kuin mennyt on alla. Ja keskitytään sitten noihin sillä aikaa.
jos tulee kalaa, niin me pallataan vielä Täällä aaltopituus. on kaljat ja hauet samassa laatissa. No ei jumalautaa. Ekas tulee tänne veneeseen sikailemaan ja vittu sit se juo vielä meidän kalja. Toivottavasti se menee siinä metrossa. Saatiin justiin tuotantoyhtiöltä tekstiviestiä, että määrärahoja on vielä aika paljon käyttämättä. Eli nyt jos haluatte, että tehdään ruoanlaitto-ohjelmaa jostakin muustakin kuin näistä saatana kalareissusta tai kalasta ylipäätänsä, niin laittakaa kommentteja siihen alle. Niin, parhaat kommentit, että mistä tehdään safkaa, voittaa. Ja voi olla, että se arvotaan myös se samaiseen pöytään, missä se safka tehdään ja syödään. Niin lippuja pilkkahinnalla. Kyllähän te tiedätte. Ai niin pilkkahinnalla, jos... Että sä voi voittaa pilkkahinnalla periaatteessa. Ja jos voittaa, niin sä voit päästä. Niinpä. Kato, kun ei näitä. Tinderistä katsotaan sitten, kuka pääsee. Joo. Hyvä idea sellainen. Tää toteutetaan. Voitaisko tämmöisessä kalastusohjelmassa niin kertoa kokemuksia? Tuokollahan on siis, Tuokko Jillä on kokemuksia aika paljon kalahommista. Et minkälaisia, sulla on muistoja lapsuudesta asti kyllä. Joo, Hyvä. tuttu ääni. Ja sitten sulla, Pasi. Niin kerro kokemusta, ne pitää jakaa tälle aina, kun tehdään tämmöistä laadukasta kalastusohjelmaa. Niin minkälaisia kokemuksia sulla on kalasta tai kalan hajusta sormissa? Huono. Eli ukkonen ei noussutkaan, mutta ei sen kummemmin kyllä kalakaan, että niin nautetaan hetken aikaa näistä maisemista. Täällä on aika hyvät. Tuokko joo, kyllä joo, Tuokko J. Sitten meillä on tosta tommoista ihan kohtuullista maisemaa. Kalastukseen soveltuvaa. Se luo niitä fiiliksiä ja tämmöistä erämaa ja erähenkeä, mikä näistä hommissa on todella tärkeää. Niin, yksi mikä on tärkeää, niin onko meidän kaljat muuten vielä kylmässä? Monta? 3. 1, 2, 3. Siellä on saalis on se yksi ja ainut. Ja niin kuin ollaan todettu, niin on se tyhjää parempi. Nyt on kuuma kala. Katoppa, saat sä nostettua. Mä näet sen. Kato. No irtosko? Irtos varmaan. Joo. Helvetti. Heitä uudestaan saman kohta. Mistä se tuli? Mä luulen, että se oli vahvempi. Se oli taas niin semmonen joku nyky. Se nykäs. No miten täällä päin? Meillä oli siis kala kiinni, mutta se irtosi. Eli tämähän nyt on varmaan tämmöiselle HC-kalastajille ihan tuttua hommaa, että välillä päästään irti. Niin sanotusti. Ja mökkihän on punainen ja perunamaa löytyy. Toisaalta meillä ei mitään hätää täällä ollessamme. Kyllä. Eli täältä pitäisi tulla nyt kalaa sitten. Tai me kuollaan nälkään. Tuohon menee ne juustomaksut. Ja yksi hauki toisaalta. Tuo hauki on niin saatana ruotosta, että kaikille sinne kotikatsomoihin terveistä, että hauki on todella ruotosta. Ja nyt se ahven sit ottaa tällä linkasulla. Ja sieltä se hauki. Ei kun ahven. Mikä se oli? Ahvenainen. Tuokon mukainen. Tuokko J. Nostetaan ylös. Vaan se laakeri, mihin tulee yksi siima tulee tuolta virveliltä ja sitten siitä 2 siimaa lähtee. Toinen on lyhyempi ja toinen vähän pidempi ja sitten siihen tulee 2 noita vaappuja kiinni. Sitten sulla on 2 vaappua vierekkäin ja kumpaan tahansa pystyy iskemään sitten. Ja sitten jos sä haluat käyttää semmoista vaappua, mikä ui muuten pinnassa, niin syvemmällä, niin sä pystyt pistämään siihen lähemmäs, niin
syvemmällä uivan vaapun ja sehän sitten ui se pintavaappu myös sitten yhtä syvällä kuin se syvempi vaappu. Eli se on, Tällä tavalla päästään sitten. eli se on tuplan leikari sitten. No se tuplan leikariin laitetaan tämä tuplauistin kiinni. Kyllä. Taas opittiin jotain uutta. Kyllä. Ja siellähän mouskahtelee. Se on poikittain. Tulee hyppien takaripäin. Kyllä nyt oli lyhyt oppimäärä. Joka kodin kalastusmarkkinoilla tärkeää tietoa. Se oli ilmastotietoa. Kyllä tuntee heti. On se vieläkin. Sitten on taas viikkoinen. Tuntuu, että se oli alhaalla. Kato mikä koko. Nyt on iso. Tuosta ei taas ole edes filetti. Tervetuloa. Kumpi lähtee meidän pää vai uudesta? Eri puolelle. Panostus siihen, että sai noin vapatelineet ja nää plaat. Aina vaan, että toi vittu toinen vapateline. Kalastusohjelmassa olisi ihan kiva joskus saada sitä kalaakin. Kalastusohjelmassakaan kaikki ei aina mene niin kuin pitää. Nyt mä sain siitä saatana soutuvedestä todennäköisesti peräpukamat, mutta anteeksi. Se hauki nostettiin. Mitä pitää mennä? Se hauki nostettiin. Ja otettiin jälkiruoksi kaiken varuiksi vielä viimeisen päälle tosta lihaa. Mä luulen, että salati kruunaa tän homman. Sekä uudet perunat, mistä lie. Ja kalastusohjelma tätä kautta rupeaa olemaan päätöksessä. Ja katsotaan vielä ruoan jälkeen tilanne, että miltä se tuntuu, mutta hyvin viimeisiä klippejä. Kiitos kaikille tosi paljon.